Hei, ihan mahtavaa torstaita sinne kaikille ja myöskin tallenteen katsojille lämpimästi tervetuloa kuuntelemaan meidän IGEOn läpikäyneen Mariannan tarinaa. Marianna on ihan super inspiroiva tyyppi. Hän on siis tässä kuluneen talven niin kuin viime talven mittaan ollut mun ihanana upeana valmennettavana. Mä oon siis tosissaan mentorin roolissa Smart Mentoringilla, niin on päässyt sitten toimimaan erittäin tiiviissä yhteistyössä Mariannan kanssa. Ja nyt Marianna hyppää tähän liveen mun kanssa. Ja on tähän mennessä tehty ja millainen tilanne oli ennen IGEAta. Katsotaan täältä, kun mä saan vielä kutsun. Hyväksytty. Mä huomaan, että Marianna, oot siellä linjoilla jo. Hetki menee, niin se käynnistyy kohta. Okei, katso taas. Täällä on taas pientä. Otetaan ihan pieni hetki, kun näyttää, että toi käsittelee liittymispyyntöä. Tullaan käymään tosissaan Mariannan tarinasta vähän läpi sitä, että millainen tilanne oli ennen IGEAta ja mistä tilanteesta Marianna on lähtenyt liikenteeseen. Niin kuin tuossa otsikkoonkin jo vähän pistin, niin Mariannalla oli ihan semmoinen niin sanotusti nollasta lähti liikenteeseen. Eli moni ehkä aloittavana yrittäjänä tai yrittäjyyttä haaveillessaan, niin pohtiikin, että voiko musta olla yrittäjäksi, voiko mä lähteä yrittäjäksi, kun ei ole välttämättä vielä kokemusta, ei ole ehkä verkostoja, ei ole asiakkaita jo valmiiksi olemassa. Ja se on just se, missä me autetaankin tässä IGEAn aikana ja muutenkin, niin siinä on sitten aika mieletön tarina luvassa. Tseka taas nyt, hei, moi! Yes. Moi! Onnistu! Yes. Kyllä, ihanaa! Ihan superhyvä. Vitsi, se on hieno tapetti siellä. Joo. Tämä on tämmöinen hyvä IG Live Proof tapetti täällä taustalla. Ihan täydellinen. Ja ihana nähdä. Joo, samoin. Pitkästä aikaa. No niinpä, tosi kiva. Ihan superkiva. Mä tuossa kuulitkin varmaan noita mun alkuhöpinöitä pikkasen. Joo. Pohjustin tässä. Ja ihan tosi kiva, kun hyppäsit nyt linjoille kertomaan sun tarinaa. Tiedän, että on ihan super arvokasta kaikille yrittäjille ja varsinkin semmoisille, ketkä pohtii, että uskaltaako sitä lähteä niin kuin kokeilemaan, että onko tästä mihinkään, mihin niin kuin oikeasti pitäisi keskittyä. Että käydään tosiaan sitä sun juttua läpi. Niin haluaisitko sä ihan aloittaa, että kerrot vähän, että mitä sä teet ja Joo. yleisesti esittelet itsesi. Joo, eli nimi on Marianna Niemi ja mun yritys Marianna Niemi Mentoring tarjoaa siis esihenkilökoulutusta ja nimenomaan tonne horeka-kentälle, eli horeka-alan esihenkilöille. Eli se olen minä ja mitä teen. Justi. Ja milloin sä oot niin kun aloittanut yrittäjänä tai alkanut tätä tekemään? Joo, eli mä aloitin siis silloin, kun mä aloitin myös IGEAan, eli tämän teidän valmennuksen, eli silloin mä en ollut vielä yrittäjä, kun mä hyppäsin mukaan, niin se on toisin sanoen, mä rekisteröin siis mun yrityksen itse asiassa vasta siis tämän vuoden alussa, että siinä kohtaa, kun sit sain ensimmäiset asiakkuudet, niin siinä kohtaa musta on niin kuin virallisesti tullut yrittäjä. Just, yes. Haluatko kertoa tarkemmin, että millainen tilanne sulla oli silloin ennen kuin sä lähit ohjelmaa mukaan ennen kuin yrittäjäksi? Joo, eli mä tosissaan, mulla ei ollut mitään, niin kun, ei ollut mitään palvelua, mitä tarjoisin tai mitään niin kun, edes tavallaan ehkä loppuun mietittynä siinä kohtaa, kun mä niin kun hyppäsin tähän valmennukseen. Et mä olin puoli vuotta aiemmin just päättänyt äitiysloman täällä Hollannissa, missä asun. Ja sitten juuri niin kun ennen kuin hyppäsin IGEAhan, niin päättänyt niin kun määräaikaisen työsuhteen. Ja olin siis toisin sanoen työttömänä ja sillä ajatuksella, että mä mietin just, että kun mulla oli niin kuin vuosia jo kutkuttanut se ajatus siitä yrittäjyydestä ja se oli mulle oikeasti tosi iso haave, niin mä jotenkin ajattelin silloin, että se on niin kuin nyt tai ei koskaan, että niin kuin voisit siirtyä sinne niin kuin yrittäjyyden pariin. Just. Että se on ollut se mun lähtötilanne.
Ja ihan niin kuin vielä ehkä sen lisätäkseen, että niin kuin mitä tuli vaikka someen tai muuta, niin myöskin niin kuin ei ollut mitään semmoista, että olisin ollut vahvalla somenäkyvyydellä tai muullakaan, että ihan niin kuin puhtaasti semmoisella niin kuin nollameiningillä hyppäsin tähän IG-ahan itse. Niinpä, jep, ihan mahtavaa. Mikä sua, jos mietitään erityisesti niin kuin yrittäjyyttä, että sä sanoit, että se on kutkuttanut sua jo pidempään, mikä sinä eniten niin kuin jännitti tai niin kuin, että sä oot ollut sitä tehnyt? Niin, mä en tiedä, että jännittikö siinä välttämättä mikään, mutta sit oli niinku, että se oli niinku vaikeeta vaan päästä niinku siitä unelmasta ja ajatuksesta sinne konkretiaan. Et mulla ei ihan hirveästi niinku ollut vielä silloinkaan, kun mä hyppäsin siis IGA:han, niin yhtään niinku yrittäjäystäviä omassa niinku lähipiirissä. En tuntenut ketään, kuka olisi tehnyt jo sen vastaavan kuin mistä itse haaveilin, niin niinku sillai, siitä omasta niinku verkostosta. Niin se tuntui semmoiselta tosi niinku höttöseltä ja niinku, että miten, että se on vaan jotenkin tosi pitkä ja kivinen tie, millä sinne päästään. Ja totta kai niinku, just kun on ollut palkkatöissä ja on ollut tiettyjä myöskin taloudellisia velvoitteita, niin se tuntui myös semmoiselta, että tarvitsisi jotenkin olla ihan hirveästi jotain rakennettuna, jotta voisi tehdä semmoisen niin kuin hypyn sinne yrittäjyyden puoleen. Että sitten se ymmärrys siitä, että miten sinne pääsisi, niin oli se, mitä mulla ei ollut. Ja ehkä mä olin jotain jo vähän yrittänytkin siinä niin kuin koronavuosina varsinkin, mutta se ei niin kuin vaan toiminut, ei vaan ollut niin kuin niitä oikeita tapoja lähteä liikkeelle. Just. Mitä sä ajattelet, mitä sä niin kuin yritit vaikka aikaisemmin? Niin kuin, mihin tai? No siis ihan esimerkkinä, että onhan mä niin kuin, tietynlaista tämmöistä, oli esimerkiksi jokin ajatus jostain esimerkiksi tietyssä online-yhteisöstä, mistä lähtisi vähän niin kuin semmoisella subscription-modellilla lähtisi tekemään niin kuin omaa bisnestä. Ja mä käytin siihen itse asiassa myös rahaa siinä mielessä, että mä käytin palvelumuotoilijaa niin kuin auttamaan mua siinä, että niin kuin mä veisin sen niin kuin vision ja ajatuksen niin kuin konkretiaan. Mutta koin, että se ei taas niin kuin ollut ratkaisuna silloin tai apuna mulle se oikea siihen hetkeen. Ja myöskin niin kuin tällä jälkeenpäin mietittynä totta kai mä myös niin kun ajattelen, että se mitä mä niin kun lähdin silloin ajattelemaan, että mitä mä haluan tehdä, ei myöskään ollut ehkä se oikea. Että niin kun nyt on niin kun löytänyt just myös sen itsestään, että mitä se ihan oikeasti on, mitä tykkää tehdä, missä on hyvä ja mistä myöskin voi sitten, niin kun, missä voi auttaa muita. Niinpä, joo. No miten sitten sulla tuli vastaa Marianne ja IGA ja sitten lähdit pohtimaan, että voisiko tämä olla sua varten, niin millaisia epäilyksiä sulla ehkä oli niin kun IGA? Ja. Joo, no siis se tarinahan oli siis sellainen, että mä en ole seurannut Mariannea pitkän aikaa, siis jo niin kuin Career Girl -ajoilta lähtien. Että mä niinku, olin pitänyt hänen kontentista siis jo ja ollut semmoinen niinku fangirl jo jonkin aikaa. Niin sitten se meni sillä, että sitten kun mä olin siinä tilanteessa, että mä olin niinku työttömänä ja mä tiesin nimenomaan, että okei, että nyt mä haluan niinku lähteä sitä omaa kohti. Ja mä tiesin silloin, että mä tarviin niinku jotain apua myös siihen, että kun mulla oli niinku, mä ajattelin sillai X kuukautta aikaa, että mä niinku tavallaan annan itselleni, että niinku mä katson, että jos mä pystyn jotakin rakentamaan ja mulla oli myös rajallinen aika lahjoittaa, koska olen yksinhuoltaja, niin 3 päivää viikkoon oli se, mitä mä pystyin periaatteessa, niin kun, vaikka olinkin työtön, niin pistämään niin kun, likoon. Niin mä mietin silloin, että mun täytyy olla tosi niin kun, fiksu sen mun ajankäytön kanssa. Ja mä niin kun, koen, että mä tarviin tähän jotain apua, mutta mä en ihan tiennyt, mitä apua. Ja sit mä niin kun, jotenkin vaan mulla tuli mieleen, että no, että mä olin vähän seurannut sitä viimeisintä tätä niin kun, IGA-polkua Mariannelta myös, mutta mä en ehkä ihan sillain niin kun, kunnolla tiennyt, että mikä se sen tämänhetkinen palvelu, mikä tää niin kun, on, mitä Smart Mentoring tarjoaa. Mä ehkä ajattelin, että tää on niin kun, vaan semmoisille jo alkaneille yrittäjille, että ei ole yhtään tähän mun tilanteeseen pätevä. Ja mä otin Marianneen yhteyttä vähän niin kun, siinä mielessä, että mä ajattelin, että, no, että hän ehkä osaa kuitenkin suositella, että jonkun, joka voisi auttaa. Ja sitten niin kun me alettiin keskustelemaan ja aika nopeasti mulle niin kun selvisi, että, no, että tämä teidän valmennus itse asiassa sopii myös tähän niin kun mun tilanteeseen ja siitä se niin kun sit lähti. Just. Ja totta kai siihen niin kun epäilykset, mitä liittyi, niin sit siinä kohtaa, kun ruvettiin oikeasti keskustelemaan siitä, että niin kun lähtisinkö itse tähän mukaan, niin olihan se tosi iso investointi. Ja ajattelin, että olin nimenomaan työtön siinä kohtaa ja niin kun näin, että niin kun äärimmäisen suuri investointi. Ja mietin, että, no, että miten tämä Marianne nyt voi mulle muka luvata, että mä voin niinku saada tämän ensimmäisiä asiakkaita, että enhän mä ole tehnyt mitään tämmöistä vastaavaa aikaisemminkaan. Ja tämmöisiä niinku kiloja kävin läpi. Mutta kyllä mä sitten huomasin myös, että
että niin kuin vielä suurempi kuin se epäilys siitä, että mitä jos tämä ei toimikaan mun kohdalla, niin oli kuitenkin se, että rupesikin huomaamaan, että se pelko olikin itse asiassa sitä, että ei hitsi, että tämä on varmaan nyt just se juttu, mikä toimii. Että tämä on varmaan just se juttu, mikä vie mut sinne, minne mä haluan. Yeah. Ja sitten kun se tarkoittaa sitä konkreettista muutosta, niin se olikin se pelottava asia, mikä piti niin kuin käsitellä siinä niin kuin ennen kuin hyppäs mukaan. Joo, vitsi. Upeata kuulla, koska nimenomaan tuosta puhutaan myös tuolla niin kuin valmennuksen puolella välillä siitä just niin kuin tavallaan menestymisen pelosta. Joo. Jep. Ja just sillä, että se on oikeasti aika kauhistuttavaa. On. Että kaikki muuttuu ja sitten onkin, niin kuin, onkin ne oikeat asiakkaat. Ja sä oot oikeasti siellä niin kuin tekemässä Jep. sitä, mistä sä oot haaveillut. Joo. Ja kaikki. Onhan se. Kyllä. Kyllä. Jep. Just sitä. Että niin kuin mäkin mietin siinä kohtaa sitä, että, no, että jos mä niin kuin hyppään tähän valmennukseen ja se ei toimi, niin silloinhan mikään ei muutu. Ja sitten mä mietin, että no, jos mä hyppään tähän valmennukseen ja se toimiikin, niin silloinhan kaikki muuttuu. Just niin sitten niin sit huomaakin, että itse asiassa sehän on pelottavaa. Joo. Se on tuntematonta ja uutta. Ja... Kyllä. Joo. Ja mikä niin kuin, jos sä pohdit sitä, että sä pelkäsit, että voiko tämä toimia mun kohdalla, niin mitä sä ajattelit, millaisia niin kuin, asioita sä pelkäsit? Oliko se just esimerkiksi se, että sulla ei ollut niin kuin, nimenomaan sitä palvelua aikaisemmin? Joo, se niin kuin, liittyi siihen, että mä niin kuin, vähän olin skeptinen sillä, että no miten, että jos mulla kerran ei ole mitään olemassa olevaa kohdeyleisöä, niin kuin, mitään somenäkyvyyttä, mä en ole tehnyt just precis tätä, vaikka mä tiedän, että mulla on kaikki asiantuntijuus ja ammattitaito tehdä ja tarjota, mutta mä en ole tehnyt just tätä aikaisemmin. Miten mä voin mukaan niin kun nyt yhtäkkiä sit saada asiakkaita ja niitä kontakteja ja niin kun näin, että se oli se mun suurin epäilys. Et mä jotenkin niin kun, se on vaan se ajatus siitä, että kun aina puhutaan, että kun se yrittäjyyden alku, se on niin pitkä ja kivinen tie ja pitää tehdä ne sadat miljoonat virheet ja totta kai ne kuuluu siihen matkaan, mutta niin kun, se syy, minkä takia mäkin sit investoin tähän valmennukseen oli se, että mä voin niin kuin kuitenkin pistää jotain mutkia suoreksi ja välttää jotain niistä virheistä. Just näin. Niin tavallaan se, että kun sitä puhutaan niin paljon siitä, että kun se on niin vaikeaa silloin aluksi ja että on niin kuin aina menee niin pitkään, niin sitten niin kuin se usko siihen, että, no, että ei se välttämättä tarvii olla niin, niin se oli se, mitä ehkä niin kuin, mikä herätti epäilyksiä. Just, joo. Joo, mutta on tosi hyvä just silleen, että sit sä oot ajatellut nimenomaan, että edes osan niistä mutkista saa suoraksi ja osan haasteista, koska nimenomaan just toi, että eihän ne haasteet ikinä lopu, mutta on se huomattavasti niin kuin nopeammin pääsee sinne niin kuin se, että mietitään kohta mennään siihen tilanteeseen, missä sä nyt oot, niin just se, että saa niin kuin boostin siihen, että on paljon nopeammin siellä ja Niinpä. Siitä pääsee jatkaa eteenpäin. Niinpä, eikä tule sitä alun niin kuin, luovutusta, mikä oli ehkä se munkin kokemus silloin sieltä menneisyydestä. Että, niin kuin, koska silloin, jos ei se alus lähe, niin silloin, niin kuin, tai sä et saa mitään edes niin kuin, todisteita tai merkkejä siitä, että se voisi lähteä, niin silloinhan niin kuin, herkästi uskon, että tosi monet siinä kohtaa sit luovuttaa. Just se. Ja sitten just se, mitä sä sanoit kanssa niin kuin, aikaisemmin tässä, että sulla ei ollut niin kuin, yrittäjäystäviä. Ihmiset ympärillä. Joo. Joo, kyllä. Just. Toi on myös semmoinen, mihin itse voin samaistua, että sit, jos on ollut silleen, että kaikki on vähän silleen, että helposti vähän semmoista, että niin kuin epäilyy. Joo. Joo. Ja sitten toisaalta myöskin se, että kyllähän niin kuin järkimieli sanoo, että eihän tämä voi onnistua. Ja sitten jos tulee pienikin epäonnistuminen, mitä varmasti tulee, jos ei ole sieltä ympäriltä sitä niin kuin tsemppiä ja sitä, niin se on tosi vaikea sitoutua siihen. Niin on, kyllä. Jep, just näin. Joo. Jep. No miten sitten, jos lähdetään miettimään sitä IGA-valmennusta, sä sitten aloitit, otit rohkean hypyn ja lähit, teit niin kuin investoinnin ja lähit niin kuin täysillä panostamaan, niin mitä sä oot ihan yleisesti niin onnistunut tekemään valmennuksen aikana? Joo, no mä oon onnistunut saamaan mun ensimmäiset asiakkuudet. Eli se oli se niin kuin just se kaikista konkreettisin tavoite, mitä mulla oli tähän valmennukseen lähtiessä, että saisi niin kuin ne ensimmäiset pilottiasiakkaat. Ja se on ollut myös semmoinen niin kuin suuri onnistuminen ehdottomasti tässä koko valmennusaikana. Ja se oli se, mitä mä pidin myös, niin kuin, vaikka mä hyppäsin tähän hyvin niin kuin optimistisena totta kai tähän valmennukseen, niin se oli silti se sellainen, mitä mä tiesin, että mä kuitenkin jollain tasolla pidin semmoisena vähän mahdottomana
toivottomanakin. Että näin lyhyessä ajassa, että voinko mä nyt oikeesti. Yeah. Niin se, että mä sain ne niin kuin ensimmäiset asiakkuudet ja vielä niin kuin todella hyvät asiakkuudet, suuret organisaatiot niin kuin luotti muuhun ja lähti mukaan, niin oli se niin kuin ihan todella, todella suuri voitto ja onnistuminen. Mutta samaan aikaan niin kyllä se on myöskin niin kuin ollut ehdottomasti se semmoinen niin kuin mindset-muutos ja se sellainen niin kuin usko itseen, minkä on löytänyt, ja semmoinen niin kuin tietynlainen palo työntekoon, minkä on löytänyt myös. Että mikä on ehkä sellainen, että kun on ollut se yrittäjyyshaave niin pitkään, niin kyllähän se on kuitenkin peilautunut sinne mun työelämään jo aiemmin. Mm. Sitten palkkatyöntekijänä, niin se semmoinen, niin kuin, että huomasi, että viimeisimpinä vuosina se tietty kunnianhimo ja draivi alkoi vähän niin kuin hiipumaan, koska se olo oli koko ajan, että haluaisi olla jossain muualla. Niin, sitten on ollut niin kuin äärimmäisen hienoa, että on pystynyt niin kuin löytämään sen uudelleen, sen sellaisen palon ja kunnianhimon, ja niin kuin nyt on just se semmoinen fiilis, että hei, taivas on vaan rajana, että on niin kuin hienoa tehdä, niin kuin luomaan jotain omaa, ja se on niin kuin oikeasti, kiitos tämän valmennuksen myös, niin ollut siis ihan todella suuri onnistuminen itselle henkilökohtaisesti. Ihan mahtavaa. Osasitko sä niin kuin kuvitella, tai niin kuin toi oli iso asia, mikä saavutit? Oliko se semmoinen, mitä sä olisit saanut kuvitella? No enpä kyllä itse sitä varmaan niin kuin miettinyt, että siis just. Mä olin niin kuin tosi silleen, että mä vaan mietin, että no mä hyppään tähän, mulla ei ole mitään tavallaan niin sanotusti menetettävää. Että katsotaan, että jos mä saan ensimmäiset asiakkaat. Se oli vaan niin kuin, mä pidin vaan sitä mielessä, että jos mä nyt vaan saan ekat asiakkaat, että katsotaan, että pääseekö mä sinne. Just. Ja sit niin kuin just huomasikin, että niin kuin siinä IKEAn loppuvaiheilla, niin sit kun mä työskentelin näiden asiakkuuksien kanssa ja sain niin kuin sen tietyn euromäärän kasaan, mitä olin niin kuin lähtenyt tavallaan havitteleenkin, niin sit tuli se semmoinen tajuaminen, että olin niin keskittynyt siihen, ollut siihen tavoitteeseen jo niin pitkään, tajusin, että hetken, että munhan täytyy päivittää mun kaikki tavoitteet nyt. Että nythän mä niin kuin pääsin, ja mä niin kuin pääsin tähän mahdottomaan, mitä mä ajattelin, että on mahdotonta, niin nyt, ja nythän mun täytyy sitten taas niin kuin päivittää, että mitä mä haluan tästä eteenpäin. Niin se, että niin kuin tämmöiset kaikki oivallukset ja ajatukset, niin ne oli vaan niin kuin suurta plussaa. Että enhän mä semmoista ajatella niin kuin etukäteen tai silloin, kun mä hyppäsin tähän valmennukseen. Just näin. Saavutit sen tavoitteen ja... Joo. Tietysti paljon muuta siinä ohella, ja niinhän se on tavallaan, niin kuin, että sieltä alkuun näkee vaan sen niin kuin suuren, jopa mahdottomat tuntuvan niin kuin tavoitteen, mutta sitten sen toteutumiseksi niin pitää tapahtua jotain niin kuin aika suuria mullistuksia, jos myös ajatella. Jep. Kyllä. Ihan superhienoa. No miten sitten, jos me puhuttiin niistä mutkista, mitä lähdit ehkä myös oikomaan, niin miten sinusta tuntuu, että mitkä oli sellaisia niin kuin suurimpia sudenkuoppia, mitkä sä sitten tämän ohjelman avulla pystyt niin välttämään? No ihan ehdottomasti siis se, että just se ajatus siitä, että ei tarvii olla jotain ihan niin kuin, tarkalleen yksityiskohtia myöten viilattua palvelua silloin, kun sä lähdet myymään sitä. Se oli niin kuin, siis ihan ehdottomasti yksi suuri oivallus. Ja sitten toinen oli se, että niin kuin ajatus siitä, että kun siinä, missä se somenäkyvyys ja asiantuntijasisällön luominen on tärkeää, niin samaan aikaan niin tärkeämpää, varsinkin silloin, jos on semmoisessa tilanteessa kuin minä, että se aika on hyvin rajallista, mitä pystyy investoimaan siihen omaan yritykseen, niin tärkeämpää vielä on se yhteydenottojen tekeminen, että keskittyy vaan ja ainoastaan siihen. Mä muistan tämän meidän keskustelun, mikä meillä oli sunkaan tähän liittyen. Niin se oli niinku semmoinen suuri oivallus myös, että niinku mä jotenkin kuvittelin mielessäni ennen tätä valmennusta, että kaikki pitää, että sulla pitää olla jokin tosi niinku valmis kokonaisuus, yksityiskohtia myöden mietitty, ja mä oon testannut sitä jollain 100 ilmaisella asiakkaalla ennen kuin mä pystyn sitä edes niinku tarjoamaan kellekään muulle, ja sitäkin ennen mun täytyy kuitenkin vielä romuttaa somea niin kauan, että mulla on jotain tuhansia seuraajia. Että niinku se koko niinku ajatus tästä, että miten tosissaan niinku pääsee liikkeelle ja miten kannattaa edetä, niin se oli niinku, nämä oli niitä oivalluksia, mitä siihen liittyy. Joo, ihan mahtavaa. Toi on just niinku niin silleen, että koska taas kun puhutaan siitä, että hirveän helposti niin kun ajattelee, että no näinhän sen tietysti pitäisi mennä, että nimenomaan että ilmaista työtä pitäisi tehdä niin kun vuosikausia ennen kuin voi onnistua. Kyllä. Mahtavaa. No, miten sitten, mitä sä ajattelet nyt tavallaan, niin kun, no ehkä sä toimit yritysten kanssa ja mitä siis just IKEAn aikana yleensä tehdään, niin on, että määritetään se ihan oikea kunnon hintalappu niille ensimmäisille asiakkaille, kun puhutaan pilottiasiakkaista ja kaikkea, niin ei nimenomaan ole mitään ilmaisia, vaan että niistä velotetaan se kunnon hinta. Niin mitä sä ajattelet just ehkä siitä
niin kuin hinnoittelusta ja sun osaamisen hinnoittelusta nyt tässä vaiheessa? Joo, no siis no sit sen jälkeen, kun niinku tavallaan ymmärsi sen, että et tosissaan niinku myöskin näistä pilottiasiakkuuksista voi sitä hintaa pyytää, että kun vaan niinku kävi sen läpi, niin mä en siinä mielessä ole, että kun on kuitenkin tehnyt, mä oon tehnyt myyntiä urallani aiemmin, joo, niin on mitään hintapelkoinen ihminen. Että kyllä just mulle niinku se semmoinen, että et laittaa semmoisen niinku, hinnan, mikä oikeasti niin kuin vastaa sitä lopputulosta, minkä sä teet, niin on mun mielestä ihan ehdottomasti, mitä kaikkien pitäisi tehdä, että niin kuin uskon ihan täysin tähän premium-palveluihin siinä mielessä. Mutta totta kai niin kuin se, mikä vaan niin kuin laajentuu entisestään, on just se, että kuinka, kuinka mä tavallaan nyt haluaisin, että kaikki vaan niin kuin ymmärtäisi sen. Että niin kuin mä en toivoisin, että kukaan ei alihinnoitteli sitä osaamistaan, vaan että kaikki niin kuin oikeasti katsoisi hyvin niin kuin, niin kriittisesti sitä, että mitä on se muutos, minkä niin kuin toiselle tarjoaa, koska se usein niin kuin ylen katsotaan ehkä monien yrittäjien niin kuin toimesta, niin se oli niin kuin, se on ollut ehkä semmoinen, että on tullut enemmän vielä sitä semmoista ajattelua sen premium-hinnoittelun ympärille. Just, tosi hyvä. Ja mitä sä ajattelet, mitä niin kuin hyötyjä tästä on, että ne ekatkin asiakkaat niin kuin maksaa kunnon hinnan versus se, että sä olisit vaikka tehnyt 100 ilmastotestiversiota? No. Ihan ehdottomasti se, että totta kai se antaa niin kuin, siis motivaatio sille omalle tekemiselle ihan ehdottomasti, ja niin kuin se mahdollistaa myös sen, että sä pystyt niin kuin, huoleti tarjoamaan sen ajan, mitä se vaatii, myöskin se niin kuin muutos, mitä sä sillä asiakkaalle teet. Ja sitten se, että vaikka se olisi kuinka niin kuin pilottiasiakkuus, sä teet sitä ensimmäistä kertaa, niin sä silti tuut tekemään niin kuin muutosta ja tarjoamaan arvoa sille yritykselle, niin nythän mä ajattelen, että se olisi ihan hullua, että siitä ei pyytäisi mitään rahaa, että se olisi todella niin kuin typerää. Että niin kuin siinä sä saat sen kaiken tiedon ja sä pystyt niin kuin toimimaan siellä matkan varrella myös, koska se on sun ensimmäinen pilottiasiakkuus, niin hyvinkin ketterästi ja niin kuin tekemään niitä muutoksia ja muuta, koska sä oot niin kuin nimenomaan testaamassa sitä palvelua, niin mun mielestä ne ylipäätään pilotti niin kuin palvelun ostaminenkin yritykselle, mä ajattelen, että on tosi niin kuin fiksua, koska silloin sä pystyt tosi joustavasti niin kuin työskentelemään sen palvelun tarjoajan kanssa myös, ja niin kuin vaikuttaa myös yrityksenä siihen, tai mikä tahansa se asiakas on, voisi olla myös niin kuin B2C-puolelta, niin sä pystyt vaikuttamaan siihen, että miten teidän yhteistyö toimii, tai miten niin kuin sinne lopputulokseen päästään. Just näin. Joo, siis ihan superhyvä ja tosi hyvä just jotenkin toi vielä, toi lisäys siitä, että se kannattaa myöskin, niin kun se on järkevä, että ostaa myös pilottipalvelu. Jep, tosi. Kyllä. Joo, mahtavaa. Ja tässä on tullut tosi paljon niin kun, hienoja oivalluksia, mitä olet kertonut nyt yrittäjyydestä ja muusta, niin jos vielä mennään tässä lopussa, että mikä on isoin oivallus, onko se jo joku, mikä on tullut tässä ilmi tai mikä ehkä semmoinen? No siis ehkä niinku just sillä semmoisella niinku syvällisemmällä tasolla se suurin oivallus on se sellainen ollut niinku just, että kuinka niinku osaava sitä on itse ollutkaan jo silloin, kun on astunut tähän valmennukseen, että se on ollut se suuri oivallus, että on niinku löytänyt sen oman ammattiylpeyden ja niinku, ymmärtänyt sen, että mihinkä itsestä oikeasti on. Ja sitten enemmän siellä konkretian tasolla, niin jos nyt vielä kerrataan, niin se mikä on niinku ollut se suurin oivallus mulla on ehdottomasti se, että sä et todellakaan tarvii välttämättä niinku sitä suurta somenäkyvyyttä, jotta sä voit aloittaa. Ja kuinka on vaan tärkeämpää se, että sä keskityt miettimään, että mikä se niinku on se sun juttu ja muutos, minkä sä voit tarjota niin kun, tälle maailmalle. Ja sit, kun lähdet vaan rohkeasti viemään sitä niin kun, eteenpäin ja löytämään ne ihmiset, ne ensimmäiset ihmiset, jotka uskoo suhun, sen sijaan, että sä niin kun, keskityt kaikkien niin kun, nippeliasioiden ja yksityiskohtien logojen viilaamiseen sun muuta, niin nämä on ollut niitä oivalluksia kyllä, mitkä niin kun, tästä IKEAsta jää eniten niin kun, mieleen. Ihan mahtavaa. Ja siis toi lämmittää kuule mentorin sydäntä, että sä kuulottaa, että sä oot niinku oivaltanut sen, miten paljon sä oot oikeesti jo osannut, joo, silloin. Että sä menet oikeesti, koska se olisi niin sydäntä särkevää ajatella, että jos olisit lähtenyt niinku tekemään niinku just sitä tavallaan ilmasta työtä vuosikausiksi, joka on niinku pahimmassa tapauksessa lannistunut, etkä olisi niinku ikinä hypännyt siihen yrittäjyyteen sitten kunnolla, niin se on siis niin upeata kuulla. Joo, kyllä. Ihan mahtavaa. Ihan superhienoa. No miten sitten tässä vielä ehkä niin kuin loppusuoralle, niin tässä on siis ihan jo nyt haluan kiittää Marina ihan super hyviä pointteja kaikkia ja oivalluksia ja ajatuksia, mutta olisiko vielä jotain, mitä haluaisit sanoa semmoiselle, joka kamppailee ehkä niin kuin niiden ensimmäisten asiakkaiden hankinnan kanssa? No joo, ehkä siis silleen, että
että mitä tulee niin kuin asiakashankintaan, myyntiin, miten sitä haluaakaan kutsua, niin se semmoinen tietynlainen kamppailu, niin sehän kuuluu asiaan, että niitä tulee niin kuin aina sinne matkan varrella, että niitä ei voi, sitä ei voi niin kuin välttää, etteikö joskus sen kanssa kamppailisi. Mutta sitten just kun itselläkin niin kuin jo ennen ikäätään kuitenkin sitä myyntikokemusta, niin sitten niin kuin se ajatus siitä, että usein silloin kun kamppailee asiakashankinnan kanssa, niin sitten on hyvä ottaa se askel taaksepäin ja miettiä, koska siihen usein on kuitenkin joku syy. Just. Että niin kuin se vika ei ole niin sanotusti, se ei ole sinussa, vaan sun täytyy miettiä, että no okei, että onko mä nyt jotenkin, niin onko mun vireessä joku muuttunut, onko siinä mun viestissä joku muuttunut, tai pitäisikö siinä muuttaa jotain, onko niin kuin, mikä se on, mitä mä voisin niin kuin lähteä kokeilemaan nyt, jotta mä voin niin kuin taas sitten uudella boostilla lähteä kokeilemaan sitä asiakashankintaa ja saada niitä onnistumisia. Just. Mutta joo, mutta se on ehkä niinku eniten myöskin se semmoinen sanoma vaan siitä, että et hang in there, että se oikeasti on vaan osa sitä gameia ja niinku ihan varmasti kyllä, jos on vaan halukkuutta, niin myynnissä pystyy kyllä puskemaan läpi, jos vaan niinku niin haluaa. Just. Ihan super hyvä ja uskon, että toi on niinku niin tärkeää monelle kuulla just nimenomaan, että vika ei oo sussa ja siihen kuuluu se niinku, no, että se on tavaa ja muuta. Ja jep. Se ei tarkoita, ettäkö niin kuin menisi huonosti tai ei voisi onnistua. Niinpä. Se on vähän sellaista itsensä ja sen koko prosessin uudelleen rakentamista koko ajan mä koen, että kun tekee niin kuin asiakashankintaa. Että sit niin kuin, joskus se menee, niin kuin, että sulla on ihan hirveän kova niin kuin buuki ja sä vedät niin kuin ihan satanolla eteenpäin. Ja sitten tulee se semmoinen niin kuin askel taaksepäin nimenomaan. Ja sitten sun täytyy jotenkin niin kuin koota ne palaset taas ja miettiä, että okei, no mitä näyttää. Ja sitten vaan niin kuin mennä taas niin kuin höyryjunan lailla eteenpäin. Just näin. Ja siinä sä oot kyllä niin kuin ollut ihan mieletön yrittäjä, ihan mahtavaa tekemistä. Et sitä on ollut kyllä, siis on ollut kunnia mentoroida sinua. Ja... Joo, kiitos. Mutta kuin myös, ollut ihan todella antoisa matka sun kanssa. Ja nimenomaan näitä oppejakin, kun mä tässä sanelen, niin mulle tulee jo mieleen kaikkia meidän niin kuin Slack-keskusteluja ja muita, kyllä, että niin nämä liittyy. Että ollut kyllä ihan siis todella, investointi oli niin kuin itselle siis ehdottomasti kaiken arvoinen. Ihan mahtavaa. Ihan superhienoa. Ai vitsi. Kiitos Marianna ihan todella paljon. Ihan tosi hienoa, että tulit jakamaan sun tarinaa. Ja just tiedän, että se on ihan super arvokasta kaikille yrittäjille, ketä tätä katselee. Kiitos, että sain tulla. Mahtavaa. Hei, mä toivotan sulle aivan ihanaa sinne torstai-iltapäivän jatkoa. Me ollaan yhteydessä tuossa vielä pian. Mä laitan sulle vielä. Joo, näin tehdään. Kyllä. Mut kiitos vielä ihan super paljon Marianna ja kaikkea hyvää menestystä myös jatkoon. Kiva, kiitos samoin. Kiitoksia. Yes, moi.